Jes, eli moikka vielä kaikille ja tänään meidän aiheena oli lajittelu ja pieni hetki, mä laitan mun näytön jakoon. Näin. Ensiksi katsotaan vähän sanastoa, että onko kaikki sanat tuttuja ja sitten päästään oikeastaan juttelemaan lajittelusta ja kierrätyksestä. No ensimmäisenä täällä näkyy tällaisia sanoja. Kierrätys, kierrättää, lajittelu, lajitella. Onko nämä tuttuja sanoja? On. Mitä eroa on sanalla lajittelu ja lajitella? Lajitellaan, se on verbi ja lajitelus on substantiivi. Kyllä, tosi hyvä. Ja sama kierrätys kierrättää. Eli kierrättää on tehdä ja kierrätys on se itse asia, tapahtuma. Substantiivi ja verbi. Hyvä. No antaa saada, säästää, suojella. Pantti. Mitä pantti tarkoittaa? Onko se tuttu? Se on paikka, missä me voimme ottaa tuhjat pullot ja tuhjia pulloja ja kaikki. Onko se panttipaikka? Lähellä, mutta pulloissa on pantti, kyllä. Osaako vielä joku selittää, mitä on pantti? Olkia. Eli, no, pantti. Esimerkiksi kun ostamme, no, minulla on tässä vissypullo. Niin täällä lukee aina pantti ja tällaisessa pullossa on 10 senttiä. Niin pantti tarkoittaa sitä, että se voi olla rahaa tai se voi olla esine ja sä saat sen takaisin. Eli esimerkiksi kun ostat pullon, niin sä maksat pantin 10 senttiä, mutta sitten kun kierrätät sen, niin saat sen rahan takaisin. Tai esimerkiksi mikähän olisi? No, jos sinulla on koira ja sinun pitää jättää kaupan pihalle koira häkkiin, niin annat pantiksi 10 euroa, saat lukon, jolla voit lukita koiran häkin, ja sitten kun tuot lukon takaisin, saat rahan takaisin. Eli se on jokin, minkä annat hetkeksi ja sitten kun tuot takaisin, niin saat sen pantin takaisin. No sitten täällä on tölkkiä, metallijätettä, biojätettä. Mikä on kaatopaikka? Se on, voi olla niin kuin roskapelto, paikka, mistä on paljon roskista. Kyllä, paikka, jossa on paljon roskia. Kaatopaikka voi olla, kuten sanoit, roskapelto, tai se voi olla myös jäteasema, eli siellä voi olla lajiteltu roskat. Maailmalla on erilaisia kaatopaikkoja. On todella likaisia ja voi olla myös siistejä. No, roskis. Mikä on roskis? Se on joku jaate. Roskis on, mihin laitetaan jätteitä. Roska on jäte. Roskis on astia, mihin laittaa roskia. Okay, Ro kiitos. äh, esimerkiksi roskakori on roskis. Eli se on sellainen puhekielinen ilmaisu. Vietkö tämän roskikseen? Joo. Metallia, kartonkia, paperia, energiajätettä. Pattereita, elektroniikkaa. Onko energiajäte tuttu sana? Onko outo? Outo. Outo. Onko muille tuttu? On. Voitko kertoa, mitä se on?
Energiajäte on sellainen jäte, sieltä tulee energia, kun se, mä en osaa, Poltetaan. poltetaan jo. Kyllä. Kyllä, eli se on jätettä, josta voi tulla energiaa. Esimerkiksi paperista. Paperi on energiajätettä. Tai, ootoppas hetki. No se on kuivaa jätettä, jota voidaan polttaa. Ei, anteeksi, paperi ei ole energia, mutta muovijätteitä, ne on energiajätteitä. Ja tällaisia. Oi, anteeksi, nyt karkasi mun diat. Kyllä, energiajätettä, niin se tuottaa energiaa, kun sitä poltetaan, ja kuivaa jätettä erityisesti. No, katsotaanpas. Niin, kierrättää on sana, että materiaalia uudelleen hyödynnetään. Eli viedään jonnekin, että siitä tulee, voidaan tehdä jotain uutta. No, kierrätätkö sinä? Kyllä. Mitä sinä kierrätät? Minä kierrätän melkein kaikki. Moskovassa on tosi hyvä kierrätyskeskus, jos se on oikea sana. Joo, on. Ja minä vien siihen kartonki, lasi, metallit ja jos joku tavaroita en enää tarvitse, minä vien sen siihen. Esimerkiksi sateenvarjo, jos se on rikki, tai vanha pusero. Joo. Täytyykö Moskovassa maksaa, kun vie kierrätykseen tavaroita? Ei, jos minä vien itse, se on maksaton, mutta jos tämä keskus Hakee. joo, jos siitä tulee auto esimerkiksi, minun pitää maksaa. Joo. Onko maksu pieni vai iso, jos on? No, noin 10 euroa. Joo. Okei, kiitos. Entä muut? Kierrätättekö te? Totta kai, mä asun Suomessa ja mä luulen, että Suomessa kaikki pitäisi kierrättää. Joo. Ainakin mä yritän, mulla on biojätettä ja sekajätettä. Ja sitten kartonki ja paperi mä myöskin laitan ne erikseen aina. Joo. Oletko käynyt Suomessa jäteasemilla? Onko tarvinnut viedä mitään isoja tavaroita? No, vähän. Mulla oli remppa kesällä ja totta kai jos jotain. Nyt mä tiedän, että mä en voi ottaa kaikkia roskikseen. Mä tarkoitan mun taloyhtiön roskipaikan. Sitten mä otan jotain kierrätysasemalle. Joo. Kierrätys. Tosi hyvin sanoit, että kaikkea ei voi jättää taloyhtiön roskikseen. Se on totta. Meillä on tosi hyvin
Tosi hyvin. Roskiksia taloyhtiön pihalla. Sinne on helppo lajitella omat roskat. Mutta myös meilläkään, mutta katokseen ei saa viedä esimerkiksi huonekaluja. Täytyy isot roskat täytyy viedä. Esimerkiksi on myös lajitteluasemalle. No entä muut? Kierrätättekö te? Onko joku, jonka maassa esimerkiksi ei kierrätetä? Se ei ole tavallista. Onko kaikille kierrätys tuttua? No, okei. Katsotaan sitten. Täällä on ihmisiä, jotka asuu Suomessa. Ja onko Suomessa kierrättäminen erilaista kuin sun kotimaassa? Kierrätetäänkö Suomessa esimerkiksi enemmän kaikkea vai vähemmän? Mun mielestä Suomessa tämä on järjestetty erittäin hyvin. Mä en usko, että meillä on joku erilainen maa, jossa lajittaminen ja kierrättäminen on järjestetty samalla tavalla kuin täällä. Tosi hyvin sanottu, kyllä. Ainakin mä en osaa sanoa, missä se on tehty samalla tavalla. No, Saksassa, kun olen reissannut siellä, niin siellä on tosi tarkkaa kierrättäminen ja on eri värisiä pusseja jopa eri jätteille. Italiassa myös huomasin, että kierrätetään todella hyvin. Entä muut, oletteko reissatessa huomanneet, miten muissa maissa kierrätetään? Ei tarvitse olla kotimaa. Ukrainassa myös kierrätetään, mutta vähemmän kuin Suomessa. Ukrainassa on laiteluasema supermarketin esimerkiksi vieressä, ja kun sinä kierrätät, sinä voit ottaa alennuksen. Aa, saa alennuksen. Tai bonuskuponki. Oi, onpa hauska. Tavallaan se motivoi ihmisiä enemmän kierrättämään, tuomaan tavaroita. Joo, Suomessa vain pullojen palautuksesta saa jotain. Kun palauttaa pulloja, niin saa rahaa. Mutta muuten ei kierrättämisestä taida tulla mitään. Täytyy maksaa, varsinkin kun menee kierrätysasemalle tai lajittelupisteelle. Siellä maksaa, joutuu maksamaan itse aika vähän, mutta silti. No, kiitos. Mun kotimaassa ei ole tämä panti. Ei ole panttia. Joo. Ei ole panttia, mutta se on... Seillä on joku ihmiset tulee mikä se on usta ostaa. Ja ostaa pulluja pullo. Oh, joo ja mitä joo ne ja tekee niillä pulloilla? Muhvi. Mä luulin, että se oli menne kerätä kierrätykseen. Kierrätyksen yritys. Joo. Joo. No, tuntuiko oudolta, kun Suomessa saa
rahaa takaisin pulloista. Se oli hyvä. Joo, hyvä, Tiesitkö joo. heti, että saa pantin takaisin vai opitko sen vasta myöhemmin? Ei, oh, joo, myöhemmin, mutta mä en teen tämä, koska mun mieheni aina. Hän käy Ja mä en, palauttamassa. joo, koska, ja sitten mä en ottaa tämä, mikä pulloa tai Joo. tulkki. Joo. Joo, Mutta kiitos. se oli hyvä asia, että pullu tai pullua ja tulkki on panti. Joo. Kyllä, joo. Se palautuu takaisin. Joo. Niin ei jää luontoon esimerkiksi Joo. roskat. Ja se oli tämä huonekalu ja ei tavallinen kerätä asia Filippiinillä. Esimerkiksi tämä kirjoituskiskos kaupa, tämä ei ole. Joo. Ei ole tuttua. Joo. Joo. Mutta nukujan sillä on netissä semmoinen kuin kirjoitus online shopping. Aa, niin voi Joo. nettiin Joo, laittaa. netti. Joo, Joo. laittaa. Joo. Suomessa tosi monella paikkakunnalla on kierrätys Facebook-ryhmä ja tai sitten kirppisryhmä, kirpputori, Kirppitori. kirppis, tai sitten roskalava-ryhmä, kun etsii, jos vaikka asuu Turussa, niin laittaa Turku Roskalava Facebookissa, niin sieltä voi löytää, ja ihmiset Roskalava-ryhmässä yleensä annetaan ilmaiseksi tavaroita ja kirpputoriryhmissä niin pyydetään vähän rahaa niistä tuotteista, mutta Suomessakin tosi moni myy myös netissä, että aina ei viedä heti kierrätyskeskukseen. Joo. Niin Ja voi tämä helppo. roska, jo tämä roska kun joku tulee hakemaan tai vien roskat, mutta se oli per kilo. Joo. Joo, ihmiset maksaa tämä. Joo. No niin. No katsotaanpas seuraavaa sitten. No tällä on vielä lisää sanoja ennen kuin mennään sitten vähän miettimään, että mihin asioita kierrätetään. No onko biojäte tuttu sana? Joo. Mitä biojätteeseen laitetaan? Esimerkiksi ruokaan. Kyllä. Kuorit. Joo, tepusit. Kyllä. Kaikki, mikä hajoaa Niin. nopeasti luonnossa, niin tulee multaa. No, energiajäte oli sitä jätettä, mikä on kuivaa, sitä voi polttaa, tulee energiaa, metallia, lasia. Mutta mikä on ongelmajäte? Ongelmajäte. Onko se joku kemiallisia aineita? Onko se Kyllä. batterit esimerkiksi? Patterit Joo. esimerkiksi, tosi hyvä. Ja maali on myös ongelmajätettä. Jos jää maalia yli, kun on maalannut asunnon seiniä, niin se ei Okei. täytyy viedä ongelmajätteeseen. Eli ongelmajäte on sellaista jätettä, mikä ei ole hyväksi luonnolle tai se ei maadu, eli siitä ei voi tulla multaa. Maatuminen tarkoittaa multaa. Eli siellä on kemikaaleja ja esimerkiksi tosi vaarallista, jos sitä joutuu veteen, niin se kierrätetään sitten eri tavalla. Ja Anteeksi, ja onko vanha lääkitä
vaatteita on gelmäjaate. Kyllä, nekin on. Tiedättekö, mihin vanhat lääkkeet voi palauttaa, missä niitä voi kierrättää? No, apteekissa En. Kyllä, kyllä. Jos on vanhoja lääkkeitä, niin ne voi palauttaa apteekkiin. He kierrättää siellä. Joo, kyllä. Se on tosi mukavaa. Se on helppoa. Joo. Jos on vanhoja lääkkeitä, niin ei saa heittää tavalliseen roskikseen. Ne... Miksi? Tämä on uusi asia mulle. Mä en tiedä, että mä voin palauttaa apteekkiin. Kyllä. Joo. Niin. Lääkkeitä ei saa mennä luontoon, niin ne on hyvä kierrättää. No sitten on kartonkia, paperia ja muovia. Ja sitten täällä on meille tutut sanat kierrättää, lajitella. Kierrättää oli sitä materiaalien uudelleen hyödyntämistä. Ja lajitella oli jakaa jotain eri ryhmiin. Täällä näkyy, että on lajiteltu. On pahvia, kartonkia, lasia, muovia ja sitten alumiinia tai tölkkejä, metalleita. No jäteastia on vähän sama asia kuin roska-astia, eli tässä on esimerkiksi jäteastioita. Mikä on jätehuolto? Tämä on paikka, missä jaateita ovat kierrätty. Joo. Onko se palvelu, joka hoitaa? Kyllä, se hoitaa jätteiden, no esimerkiksi taloyhtiössä, kun on näitä roska-astioita, niin jätehuolto vie ne pois ja kierrättää ne. Kyllä, jätehuolto huolehtii niistä roskista, jätteistä. Hyvä. No katsotaanpa, mitäs meillä on täällä. Mihin lajittelet ruoantähteet, kuoret, teepussit, suodatinpussit, talouspaperit? Biojätteeseen. Kyllä, biojätteeseen. Saako kahvipurut laittaa biojätteeseen? Saa. Kyllä. Hyvä. No, otetaanpas, mihin lajittelet vanhat sanomalehdet, pahvilaatikot, maitotölkit, pahvipakkaukset? Ne ovat laitettu erikseen. Kyllä. Mihin sanomalehdet laitetaan? Paperijätteeseen. Laatikot, kartonki, maitotölkit, kartonki. Kyllä. Mitä täytyy tehdä maitotölkeille ennen kuin ne laittaa kierrätykseen? No, me pitäisi pestä niitä. Kyllä. Ja sitten, mutta jos siellä on muovi... kalvo. Kanssi. Onko se kanssi? Niin, jos se on korkki. Joo, korkki. Kyllä. Muovikorkki. Ota se pois ja laita se muovijätteeseen. Kyllä. Hyvä. No entäs tölkit, metallipakkaukset? Metalli. Kyllä, metalliin. Mitä muuta voi laittaa metalliin kuin tölkkejä ja metallipakkauksia? Folio, jossa Kyllä. folio joku pakkaus, foliopakkaus, se on myöskin metallijaote. Kyllä. No, entäs vanhat sähkölaitteet? No, se on ongelmajäte. Kyllä, tosi hyvä. Ja jos ette ole varmoja, mihin jokin pitää kierrättää, niin esimerkiksi voi googlettaa lajitteluohjeet. Jyväskylässä on tällainen
lajitteluasema kuin Mustankorkea. Ja heillä on tällainen tosi hyvä nettisivu. Täällä on tosi hyvin eroteltu jätelajit, eli erilaisia jätteitä. Esimerkiksi jos on autorenkaat ja ei tiedä, että mihin ne täytyy kierrättää, niin voi painaa tästä. Ja täällä sanotaan, että jo täytyy katsoa, että onko renkaissa vanteet. Ja siellä on oma, täällä lukee, että lajittelupihalla on oma jätelava renkaille. Ja sitten vanteelliset renkaat, niin siellä on myös oma paikkansa. Ja sitten voi myös katsoa hinnaston. Mutta varmasti jokaisella paikkakunnalla on oma tällainen jätehuoltoyritys, niin sieltä voi katsoa, että mihin mitäkin voi laittaa ja paljonko se maksaa. No, katsotaan. Täällä on nyt todella paljon jätteitä. Mihin lajittelisit näitä? Mitä tässä kuvassa on? Muovi. Onko se muovi? Näyttääkö? No, jos on muovia, niin mihin laitetaan muovi? Muovia tässä on. Kyllä. Täällä on myös muovia. Mä ehkä katsoin, että nämä on lasipurkkeja, niin mä olisin laittanut nämä laseihin. Mutta me ei nyt pystytä koskemaan näihin, niin ei olla varmoja, mihin laitetaan. No entä tällainen, mikä täällä on? Onko maitopakkaus? Mihin se laitetaan? Kartonkin. Kartonkiin, kyllä. Täällä on jugurttipurkkeja, mihin ne laitetaan? Jugurtti. Muoviin, kyllä. No entä kananmunan kuoret? Kananmunan, se on biojäte. Joo. Entä teepussi? Biojäte. Myös biojäte. Hyvä. Katsotaanpas, mitä muuta täältä löytyy. No entä lamppu? Kattolamppu. Nyt se on kylmä. Ongelma, joo. Kyllä. Sano vain. No, mä tiedän, että lamput kannattaa ottaa kerätysasemalle. Kyllä. Joo, siellä on oma, se on myös ongelmajätettä ja kierrätysasemilla voi olla ihan erikseen lampuille oma astia. Joissakin kaupoissa on pieni, on sellainen, no vähän niin kuin kaappi seisoo. Sinne voi viedä lamppuja, voi jättää pattereita ja myös pieniä elektroniikkalaitteita, esimerkiksi vanhan puhelimen voi viedä sinne. Siellä on sellaiset pienet reijät, joihin ne voi tiputtaa, niin ne menee omiin astioihin. No entäs täällä on tämmöinen latausjohto. Mihin se viedään? No, onko se myös ongelmajäte ja joo, ja sen voi laittaa, kun on ongelmajäte, niin elektroniikkaan. Joo. Kyllä. No nämä on kyllä teille tosi helppoja. Hyvä. Katsotaan, mitä täällä on vielä kuvissa. No, mihin viet puutarhajätteet? Esim. Jos olet haravoinut pihaa tai olet istuttanut kukkia ja ottanut vanhat kukat pois, niin mihin voit viedä?
Onko sama biojätteeseen? Kyllä, biojätteeseen. Tosi hyvä. Entä jos sinulla ei ole kotona niin isoa biojäteastia, mihin voisit laittaa näin paljon puutarhajätteitä? Mihin sitten voit viedä ne biojätteeseen? Pojalle. Laitetaan pojalle. Jos puutarhan rajalla on joku oja ja se on Joo. syvä. Mä tiedän, että tosi paljon mun työkaverit sanovat, että ne laittavat se ojalle. Kyllä, eihän se ole ongelma, että se maatuu hyvin nopeasti, mutta myös esimerkiksi lajitteluasemalle voi viedä, jos ei ole paikkaa, mihin voi laittaa. No entäs vanhat huonekalut? Hyväkuntoiset voi laittaa Facebookiin. Entäs tällaiset vähän rikkinäiset? Lajitteluasemalle. Kyllä. Ja voiko näitä lajitella jotenkin eri tavalla? Kuuluuko osa muoviin? No, mä en ole varma, mutta mä muistan, että siellä ne ovat myöskin lajiteltu erikseen. Ja voi olla, että osasta pitäisi maksaa jotain, ei kaikki ovat kierrätty ilmaiseksi, mutta mä en muista. Mun mielestä, että jos se on vanha puulista tai jotain, ja ne ovat maalattu, siitä pitäisi maksaa, mutta mä en muista, mitä paitsi siitä on listassa. Kyllä. Jotain on ilmainen, jotain on otettu ilmaiseksi ja jotain on maksettu. Kyllä, tosi hyvä vastaus. Jokaisessa paikkakunnassa varmaan vähän eri tavalla, eli täytyy varmistaa nettisivuilta, miten esimerkiksi Tampereella lajitellaan tai Joensuussa lajitellaan. Jotkut kyllä menee ilmaiseksi, joistakin pitää maksaa, joistakin se paino saattaa maksaa, mutta kyllä yleensä lajitellaan puulistat ja sitten jos on vaikka puinen kirjahylly, niin se myös laitetaan puun kanssa samaan. Niin, kierrätetään niin paljon kuin vain pystyy. Oho. No, meiltä loppu tänään diat. Tämä oli vähän tämmöinen nopea tunti. Onko vielä jotain, mitä haluaisit kertoa kierrätyksestä? Tai jotain muuta? Mun mielestä vähän outoa on, kun mä tiesin, että Suomi ostaa roskista Italiasta, kun oma roski ei riitä kiertämiseen. Mun Oho. mielestä se on vähän outoa. Mä en ole kuullut tuosta. On kyllä vähän oudon kuuloista. Oho, mielenkiintoista. Täytyy ottaa asiasta selvää. No, mun työ on koulussa ja se oli joku opitunti. Mun työkaveri kertoi mulle, että opitunnilla ne puhuvat myöskin laitamisesta ja kiertämisestä. Ja siellä oli video, tuo italialainen roski. Ja että Suomi osta siitä. Oho. Mutta se on joillakin mailla voi olla myös niin paljon roskia, että ne ei itsekään ehdi lajitella kaikkea. Mutta on kyllä mielenkiintoista. Tällainen kysely on tullut
mieleen, että mikä on seurauksena, jos joku ihminen kierrättää jätteitä niin kuin väärin, siis niin kuin, Väärin. Niin, ei noudata niin kuin sääntöjä, ja niin onko Suomessa olemassa jotkien rangaistukset tai sakot tätä ihmistä kohtaan? Tarkistetaan yhdessä. Tosi hyvä. Katsotaan. Mietin sitä, että katsotaan. Mä en ole ihan varma. Mä jotenkin ajattelisin, että pienet virheet ei varmaan haittaa, mutta jos tahallaan tekee jotain väärin, niin voi varmaan saada sakon. Jos poliisilla esimerkiksi on video siitä, että kaadat maalia ympäri kaupunkia maahan, niin varmaan tulee sakko. Mutta en ole ihan varma, täytyy kyllä tutkia. Mä kysyin suomalaisista, onko joku sakko tai rangaistuksia. Ne sanoivat, että itse asiassa ei ole mitään. Just Okei. Se riippuu ihmisistä ja heidän haluista. Tai... Niin. Joo, kun mä en ole kuullut, että sais mitään. Katsotaan. Se varmaan perustuu siihen, että muut katsoo vähän pahalla, jos ei kierrätä. Vähän sellaista ryhmäpainetta kierrättämiseen. Katsotaan. No varmaan, jos joku suomalainen huomaa sinun tekeväsi jotakin epäilettävästi, niin hän voi ilmoittaa johonkin niin kuin viralliseen laitokseen. Ja, niin. Niin minäkin luulisin. Ja voi olla, että tämä tapahtuu ensimmäistä kertaa, niin voi olla, että tulee vaan viesti, että hei, muistathan kierrättää, ja tulee varmaan ohjeet kierrättämisestä. Ajattelisin niin, että ehkä ensimmäisenä tulee huomautus, että ei tule sakkoja heti. Varsinkin jos ei ole mikään väärin lajittelu. Joo. En ole ikinä muuten miettinyt. Tosi hyvä kysymys. Minulla on myös kysymys. Jos minulla on vanha tyyny tai vanha lakana, mihin minä voisin laittaa niitä? Joo, no lakana, se on tekstiili, niin se voi kierrättää tekstiileihin, mutta katsotaanpa lajitteluohjeet, olisiko täällä tyyny. Kirjoitetaan tänne tyyny. Tyynyt lajitellaan sekajätteisiin. Se on sekajätettä. Eli tavalliseen roskikseen. No katsotaan sitten lakana. Lajitellaan poistotekstiileihin. Eli
Joissakin paikoissa on sellainen kierrätys, mihin voi viedä hyvälaatuisia tavaroita, mutta sitten on poistotekstiili, eli niitä ei anneta ihmisille enää eteenpäin. Ne poistuu tavallaan käytöstä. Mutta joo, tällä tavalla voi myös katsoa. Mitäs muuta voitaisiin tarkistaa? Kiitos. Kiitos. Entäs hiuslakkan tai Hiuslakka. deodorantin tölkit tai sellaiset lasilliset, ja jos siellä on vielä lakka ja deodorantti? Tosi hyvä kysymys. Täällä on tällainen aerosolipakkaus, eli hiuslakkapakkaus tai deodoranttipakkaus, eli ne on niitä painepulloja, spraypulloja. Niin jos on ihan tyhjä ja siellä ei ole sisällä sitä semmoista, no ei ole sisällä enää yhtään mitään, niin ne saa laittaa metallinkeräykseen. Eli siellä ei ole enää sitä painetta, niin ne saa laittaa suoraan metallinkeräykseen. Mutta jos se on täynnä tai puoliksi täynnä, niin se on vaarallista jätettä. Ja se täytyy sitten viedä vaarallisen jätteen kierrätykseen. Muovisen korkin voi laittaa muovipakkausten keräykseen. Katsotaan vielä. Joo. Onko vielä joku, minkä kierrätys epäilyttää? Mutta näin voi esimerkiksi, kun ei ole varma, mihin täytyy viedä, niin helposti tarkistaa. Mutta meillä oli tänään vähän lyhyempi tunti, mutta kiitos paljon osallistumisesta ja ensi viikolla on sitten uusi aihe. Kiitos Kiitos. Kiitos opetuksesta. Kiitos paljon. Kiitos, moikka.